Nytkö lähti? No hienoa, että lähti. Me olemme täällä nyt sitten Silverstonen ulkopuolella. Ja tässä on 4 miestä, jotka ovat nyt sitten selvittäneet tiensä. Joku ei osaa laskea. Meitä on 5. Miksi teitä on 5? Miksi teitä on 5? Niin kun meitä on 5. Otetaanko uusiksi? Ei tarvitse. Mitä väliä? Meitä on 5. Aloita uusiksi. Laita nyt uusi vittu, kun rupesit pyörii, anna mennä vaan, mä leikkaan pois. Ei nyt me olla niin muodollisia. Noniin. Antti mennä vaan. Eli 5 kaveria, jotka ovat selviytyneet miesten puolella tämän turnauksen loppuun asti. Ja nyt voisittekin sitten sen kertoa vaikka omat nimimerkkinne ja sijoituksenne alkaen sieltä. Kilgamesia en tiedä sijoituksia vielä, mutta Singlebaarissa 15, Doublessa joku 20 joku ja No-baarissa, olisiko ollut 11. Joo, mä oon Hippa Heikki ja ensimmäisessä, eli Ironmanissa sijoituin 4. Singlebaar ei mennyt niin hyvin, olin 14. Doublessa 5 ja nyt tokaksi sitten No-baarissa. On moni juttu. Yeah. Jukeboxi, 9. overall, paras sijoitus 5 Ironmanissa. Joo, ja niin mä olin overall 4 sitten. Jaettu siinä. Joo, mitähän tässä oli? Ironman 7, Singlebaar 18, Double 11, No-baari joku 14 ja overall 11. Mikki on Diatla ja No-baarissa olin hävettävän vuonna. Vissiin 22. tai jotain vastaavaa. Doublessa 8, Ironmanissa 9 ja sitten omassa päälaissa eli Singlebaarissa 7. Ja overall joku 10. No niin. Siinä sitten poikien sijoitukset ja kysellään sitten hieman Hippa Heikiltä viimeinen. Tässä päättyi tämä No-bar men kilpailu ja tuli toiseksi kyseessä kilpailussa. Mikäs on fiilis kilpailun jälkeen? Ihan mahtavaa. Saada niinku parasta mitä mä olisin voinut toivoa. Kasvaa niin kova vastustaja, että sitä vastaan kyllä olisi ollut melkein mahdoton pärjätä. Että tosi hyvällä tuurilla olisin voinut voittaa, mutta tosi hyvin. Joo, se oli kyllä hieno suoritus. Mites tää Chrissia vastaan matsi, niin uskoitko onnistumiseesi siinä? Joo, kyllä mä olin niinku ihan hyvillä mielellä lähdin siihen matsiin, että en hirveästi pelannut häviävää, niin vaikka niin nyt hävisinkin sen bangin, mutta kun tuli se random 12, niin se oli aika varma mulle kuitenkin, että oli ehkä vähän löysää siinä bangin verossa, en tiedä miksi, mutta sitten se pakotti pelaamaan ihan tosissaan se random biisi. Joo, ja nyt sitten lopputulos 4. overall-kisassa, eli maailman 4. paras pelaaja. No, Euroopan 4. Niin, paras oikeesti. puhutaan Euroopasta, Euroopan 4. No aina maailman. Kyllähän se niinku kirjaimellisesti. Joo, me Groovestat se vähän hehkuttaa, että maailman 4. paras pelaaja tässä. Ne voit lisätä sitten Groovestat statukseen. Mitäs muilla kundeilla, menikö odotetusti pelit? Oliko huono sijoitus? No Kemillä ainakin hirveitä kirosanoja kuului kännykkäälle katon rajaa, seuruttiin sieltä onkimaa. Ja vertavalu nenästä, sekin oli aika hyvä. Joo, tunteet oli pinnassa. Mitähän tässä Doublessa oma kämmi 2 sekuntia pilasinko Double-kisan. Et 8 sieltä 11. No hyvä näin, koska Diablo sai sieltä sitten pisteitä ja onnistui pitää 10 sijoituksensa sillä overall. Sitten tänään nenä hajosi vähän tossa. Turnauksen järjestäjät pakotti mut pelaamaan uusiksi sen biisin. Olin kyllä eri mieltä päätöksestä. Mutta kai siitä nyt, mä en itse asiassa kattonut auttoiko mun tilannetta yhtään. No-bar meni yllättävän hyvin. Turnauksen niin lopetus mulle oli ihan täydellinen. Hippistä vastaan viimeinen biisi, kumpikaan ei tiedä kumpi voitti ennen kuin saatiin scoreruutu näkyviin. Molemmat oli ihan silleen, että oh my god, kuka voittaa. Ihan pirun hyvä matsi. Siihen oli hauska lopettaa. Joo. Ei kai siinä. Vähän epäonnistumisia ja huutoa ja täydellinen lopetus, niin mun mielestä ihan jees. No järjestävälle osapuolelle ehkä ihan hyvin pelattu turnaus kuitenkin jossain määrin. Mites Jukebox? Jukebox on ollut suhteellisen hiljaa koko turnauksen. Mä oon ainakin huomannut, että sä et ole hirveästi pitänyt siellä mekkalaa. Mutta edellisen vuosin pitänyt paljon enemmän meteliä siellä turnauksessa. Tai ollut jotenkin enemmän esillä kuin nyt. Nyt sä oot ollut aika vaisu. Miten sun turnaus on kuitenkaan mennyt? Että miten sä niinku... Onko se ollut kivaa? Totta kai on ollut kivaa. Niin, siis niin.
jos te ette usko, että mä oon yrittänyt parasta, niin noissa kaikissa biiseissä, mitä mä oon pelannut tuolla, niin siis tulkaa vaan katsoa, kun mä pelaan niinku muutenkin. Vaan sillä harjoittelumäärällä, mitä mulla on ollut tässä näin, niin mä sanoisin, että mä oon ihan tyytyväinen siihen, miten mä vedin. Tuolla oli vaan tänä vuonna kovia jätkiä oli tosi paljon. Joo. Mikä se sun loppusijoitus oli? 9 overall. 9, eli sä olit niinku Hippiksen jälkeen. 8 oli Mandota mun mielestä, siis 8 ylöspäin kaikki oli, niin se pisteero oli 140. Eiku joo. Eli Hippis jakoin 4. sijan, sitten oli Jukeboxi 9, Kemi 9. Eiku Diablo 10. Diablo 10. Mä olin 11 ja Olisiko ollut 16. Siinä on ihan hyvä saada. No mitäs 10. ja 16? No, ainakin suomalaisten tasasuhteessa muihin on noussut, mikä on ihan positiivinen juttu. Tietenkin sellaisen helvetin kova kärki siinä baarissa. Sanotaanko kärkinelikko, että sinne suomalaisilla ei ole vielä toistettu asiaa, mutta toivottavasti tulevaisuudessa. Mutta ainakin se on hieno asia, että sanotaan, että mä tossa mietin jos single baarissa, että mä vien täällä 95% FAlla. Että mä mietin, että kaikkia muita vastaan mä pelaa FAlla, paitsi kasvun. Jep. Ja niin, että tässä on meillä kovat single-baarit ja overall ei ehkä ole ihan niin vahvaa, jos vertaa sen single-baariin. En mä tiedä. Joissain tapauksissa siitä on varmasti hyötyä, että tässä oli monimuotoinen kilpailu kuitenkin Ironman ja näin, niin Hippiksellekin no, mulla ehdottomasti hyvä, koska niin se single bar ei ole mulla se vahvin osa, kun siellä on niin kova se kärki, että niin noissa muissa kun niissä pärjää vähän pienemmillä taidoilla, kun kukaan ei ole harjoitellut niitä oikeastaan. Kiva, kiitos. Niin just nää Juken ja mun Ironman sijoitukset oli sellaiset, että varmasti boostas aika kovasti kokonaistulosta, että mullakin 7 siinä, mikä se oli 5 tai jotain. Mä olin 5 jo Joo. Joo, ainakin Kasu haastattelu. Aamulla niin Kasu totesi myöskin näin, että se on hyvä, että se on monimuotoinen, koska hänkin ei tykkää vääntää sitä loppuskorea koko ajan niin ihan täysin. Lähinnä ehkä mun mielestä ongelma on siinä, että sitä single-baaria tuodaan liian, tai se overallin vähän niinku jyrää sitä single-baaria, kun se single-baari kuitenkin on se, mitä kaikki pelaa. Niin. Mun mielestä se on kuitenkin se tärkein, niin sitä sä oot ihan samaa mieltä. Joo, että niinku single-baari, siitä pitäisi tuoda enemmän esille kuitenkin niitä tuloksia. Et ihmiset liikaa tuijottaa sitä overallia, kun siellä tämmönenkin kämänen pelaa, kun Kemi voi olla 11. Ja kuitenkin mun niinku single-baari tulossa 18, että niinku se on niinku ihan eri tasoa. Ja kun se, että mä pystyn pelaamaan jotain miinarundeja paremmin kuin joku muu, niin hei, who cares? Siis se justiinsa, mikä siinä on, niin mun mielestä olisi parempi se, että jaettaisiin erilliset EM-tittelit noille baarille, no-baarille ja doublelle. Ja silloin sais ne eri osa-alueiden osaajat, niin sais sitten se paremmin esiin ja se olisi tasapuolisempi kaikille. Että nyt jos niin? No tavallaan joo, mutta se on. Kaikki saa diplomit ainakin. Niin siis mun mielestä palkintorahoja voisi jakaa pitäisi tuoda sieltä tavallaan muiden yläpuolelle, nyt kun skene kuitenkin sitä pelaa. Jos mietitään 98% pelaamisesta on single baaria, ja sit jos täällä on niinku 25% ja 25% kaikkia muuta, niin... Onko siinä jotain tapoja sitten, mitä se onnistuisi? En mä tiedä. Sitä, että jotenkin hehkutettaisiin jälkiuutisoinnissa sitä single-baaria enemmän. No siis jotenkin ehkä se single-baari voisi periaatteessa ihan hyvin käyttää eri turnausjärjestelmää, että pelattaisiin vaikka sitä perinteistä double eliminationia tai muuta. Ja annettaisiin sille vaikka 2 päivää sitten tästä, ettei silleen, että sitä pelataan niinku muutama tunti. Et tietysti niinku järjestyspuolella näissä on kaikki haasteita, mutta en mä näe, että se olisi mitenkään mahdotonta. Niin ja palkinnot on varmaan eri luokkaa. Niin palkinnoillakin voisi ihan jo tehdä silleen, että siitä saa isommat palkinnot yksinkertaisesti. Mutta uniikki kisajärjestelmä on, ei tällaista ole missään muualla. Niin kuin single bar, single no bar, double ja Ironman on kaikki niinku osa-alueita. Ei missään ole samanlaisia kisoja, että on ihan uniikki systeemi. Ja sitä voisi lähteä kehittämään johonkin suuntaan. Niin, no siis ylipäätään jos vertaa urheiluun, niin kaikkialla on yleensä jotain single eliminationia ihan vaan suoraan. Et se on ihan kiva, että me ei pelata sitä, koska se on aika brutaali systeemi, kun ei me olla silleen katsojalla. Mun mielestä siis jos single barin saisi double eliminationiksi ja vähän isommaksi laajennettua sitä, niin se olisi jo tosi hyvä askel mun mielestä. Sitten silloin niinku, se olisi se main event sitten. Päätavoite. No, mitäs nyt sitten jatkon kannalta? Onko tavoitteita jo seuraavalle vuodelle? No, ehdottomasti mä treenaan hitaita speedmodeja ja yksiksi deseliä myös sitä vuoden Ironmania varten, ja se auttaa varmasti sitten myös tarkkuuteenkin muissa biiseissä. Että parannat koko valtaista pelaamista. Toivon pärjääväni paremmin sitten Kasulle ensi vuonna finaalissa. Joo. Tarkkuudessakin aika vaikeeta, mutta... Joo.
Oon mä tässä tämänkin vuoden treenannut tosi ahkera. Hello and welcome to the live show. Thank you. We're just recording our players' interview also. I see. Sorry. So, what do you think of the Finnish players? Yeah, I just wanted to congratulate you on the Thank second you. place. And I have to say that I think I also was fortunate that it wasn't around number 12 of a pretty high speed and demand. It's pretty impressive that you showed there on your two choices. So I think he has to watch out, like you said. He needs that, you know, he needs somebody to challenge it also. And now he has new skills, he just need to, in case he has a higher foot ranking song, it's at the same stage. I'm very impressed. Yeah, he just mentioned that he's going to train more overall to the next year, so he could be more top positions in all competitions. So in total you were 5th before the last tournament, right? So My overall ranking was 4. you were 4th before? Yeah, after the fall competition, was the fifth before this. point. I don't remember. I was 5th. Sure, yeah, because Rudlex was 6 and I followed to see because he was 5 points behind you. Sorry. And I thought he'd maybe take you over. Joo, tunnaus I'm järjestetään wondering if you oikein. could take over the next one. Sano niille, että odottaa 2 minuuttia. Se on naisten Se odottaa. sinne odottaa. I don't know. Nyt on niinku maailman tärkein haastis menossa tässä. Jees, jatketaan niin nyt sitten. Mitäs muilla tavoitteita ensi vuodelle? Jukeboxi, Kemi. Tuleeko mitään uusia haasteita vastaan nyt sit muuten pelien kannalta? Jatkaako? No Kemi nyt varmasti jatkaa ihan missä tahansa, mutta mitäs Jukeboxi? Onko nyt pelit pelattu vai jatkatko vielä? Mulla on vähän inspistä kyllä, kun mä katsoin noita double-jätkiä ja miten hyvin ne veti. Ja siis kaikkia kisoja, mitä mä katsoin. En mä tiedä, pitää katsoa. Kyllä mua kiinnostaa doubleja harjoitella ja tulla siinä taas yhtä hyväksi kuin mitä mä jossain vaiheessa olin. Niin kyllä joo. Varmasti olit viime vuonnakin itse asiassa vielä ihan hyvillä sijoituksilla. Kyllä. Se oli hieno saavutus sekin, koska varmaan paras suomalaisia koskaan näissä kisoissa. Tähän asti. Niin. Mites nyt sitten esimerkiksi Kilka, kun mä nyt kärin kysynyt sun kommentteja, kuitenkin 16 oli ton verran, mitäs nyt ensi vuodelle sitten fiilikset? No treenimääriä nyt ei paljon pysty enää lisäämään, että muuten loppuu fysiikka kesken. Paljonko on treenimäärät? No 5-6 kertaa viikossa. No niin. Että Kovaa riippuen siitä niin 1,5 tuntia - 4 tuntia. Ei tää on ihan väärin, mä pelaan ton verran niinku puolesta. Niin. Kato hermoja vähän. Mutta kyllä se siitä mulla on nyt tavoitteena, että pääsis vakiinnuttamaan itsensä sinne Euroopan top 10 baarissa. Ja toivon, että se ensi vuonna näkyisi myös kisassa. Mutta se olisi semmonen, mitä lähdetään hakemaan ensi vuodelta. Joo, se on aika. Kuitenkin parannettavaahan nyt varmasti on, kaikki sen tietää, että kuitenkin hienostihan tää on mennyt muuten kuin yleisesti tullut. No Hippis oli ainakin todella positiivinen niin yllätys. Sitten niin jos otetaan yksi, niin jos pystyisi jossain vaiheessa Hippistä haastamaan vähän vaikeammissa, niin tulisi sillekin syy treenata niitä vaikeita biisejä. Staminaa. Kun oot muutenkin niin huono niissä. Joo. Kaikki kyselty läpi, Lordikin oli parantamassa ensi vuodelle. Mites sitten, onko Suomessa nyt sitten jatkossa, mikä on seuraava tapahtuma? Assit on viikon päästä, onko pojat osallistumassa ollenkaan? Tuun voittamaan kisat. Tuut voittamaan kisat. Hengailu. Sinne ilmeisesti Arkadee tuu. Ei varmaan. Eli Taas mä oon kotipädeillä pelaamassa pelataan. Assilla. Siellä nähdään. Jees, ei mitään. Me ollaan tästä, annan kiitokseni kaikille pelaajille. Oli hieno esitys ja jokaiselle kiitokset erikseen. Hippikselle hieno suoritus ja pojatkin muutenkin top 20, niin se on jo Euroopan tasolla kova juttu. Kiitoksia kaikille ja palaamme jälleen. Katsotaan miten naisten viimeisessä kilpailussa käy.